Nordic Cast Sourcing on Venäjän, Itä-Euroopan ja Kiinan markkinoihin erikoistunut teollisten alihankintojen partneri Pohjoismaissa. Meidän tehdasverkosto Itäisessä Euroopassa, Venäjällä ja Kiinassa on erittäin kattava ja meidän logistiikkaketju on erittäin toimiva. Eli meidän palvelu kattaa tuotannon suunnittelun ja toteuttamisen, kuljetuksen, varastoinnin ja lopputuotteen toimittamisen. Palvelun perusta on kyky löytää uusia mahdollisuuksia toiminnan kehittämiselle sekä hyvät ja pitkäaikaiset suhteet idän hankintamarkkinoille. Kaupankäynnissä henkilösuhteilla on suuri merkitys ja tämä korostuu mitä pitemmälle itään mennään. Kauppakumppaneista tulee strategisia partnereita ja perhetuttuja. Ongelmatilanteissa tämä on tärkeää. NC Sourcingin hankintaketjun läpi kulkee LVI-rakentamisen valutuotteita sekä metalliteollisuuden komponentteja ja kokoonpanoja. Yrityksen palveluista saatavat strategiset hyödyt parantavat asiakkaan kilpailukykyä. Kilpailukykyä parantavia tekijöitä ovat hankintahinta, toimitustarkkuus ja varmuus, matalampi pääoman tarve sekä toiminnan suunnitelmallisuus. Meidän asiakas säästää hankinnoissa, välttyy logistiikkahuolilta ja nämä säästöt korostuvat pitkällä aikavälillä. Menestyvän hankinta- ja logistiikkayrityksen tärkein työkalu on toimitusvarmuus. NC Sourcingin hankinta- ja logistiikkaketjua ohjaa tiivis tiedonvaihto ketjun kaikkien toimijoiden kanssa sekä pitkä kokemus alalta. Yli 15 vuoden aikana saatujen kokemusten ansiosta toimituksiin liittyvät muuttujat ovat hyvin tiedossa, jolloin hankintaprosessit pystytään viemään läpi ilman suurempia yllätyksiä. Toimiva hankintaketjun hallinta edellyttää päivittäistä yhteydenpitoa tavaran tuottajiin, huolitsijoihin, kuljettajiin ja tulliin. Eli juuri tässä asiakas säästää aikaa ja rahaa, kun he ei tarvitse tehdä sitä itse. Meidän perusperiaatteena on se, että me ei koskaan luvata sellaista, mitä me ei pystytä pitämään. NC Sourcing on perustettu vuonna 2005, mutta käytännössä tuontitoiminta oli käynnissä jo vuosituhannen alussa, kun monet metallialan yrityksistä olivat vasta heräämässä idän hankintamarkkinoiden tarjoamiin mahdollisuuksiin. Aluksi me tuotiin LVI-rakentamisen valutuotteita Suomeen Venäjältä. Se perusti siihen, että meillä oli siellä kontaktit ja suhteet valmiina. Hyvin pian huomattiin, että me olimme kilpailukykyisiä ja varmaan se perustui ihan siihen, että meillä oli ne suhteet. Yhtiön toimitusjohtajalla on kokemusta idänkaupan kehittämisestä 70-luvulta saakka. Hän uskoo, että yrityksen on kuljettava kehityksen mukana uusillekin markkinoille. Kiina on noussut maailman tehtaaksi ja me olemme olleet mukana tässä kehityksessä. Pian on varmaan tulossa uusi kehityksen aalto ja me suunnittelemme olevamme mukana siinä. Lähtee se aalto sitten idästä tai lännestä. NC Sourcingin erottuvimmat kilpailutekijät ovat hankinta- ja logistiikkapalvelujen laajuus, toimitusvarmuus sekä kyky toimia asiakkaan strategisena partnerina. Strateginen partneruus tarkoittaa käytännössä sitä, että me jatkuvasti optimoidaan tuotantoa ja logistiikkaa, ja tähän me pyritään käyttämään tehokkaimpia työkaluja. Tätä kautta me pystytään tuomaan asiakkaalle jatkuvia säästöjä. NC Sourcingin tehdasverkostoon kuuluvat valimot ja tehtaat ovat ISO-sertifioituja sopimusvalmistajia, joiden palveluksessa työskentelee tuhansia työntekijöitä. Yritys, kaupanteko ja työskentelykulttuuri eroaa hankintamaissa välillä rajusti lännen tavoista. NC Sourcing pyrkii viemään länsimaisia toimintatapoja kumppaniensa keskuuteen. Yrityksen edustajat käyvät säännöllisesti tehtailla ja tarkastavat, että olosuhteet ovat kunnossa. Venäjällä ja Kiinassa toimitaan välillä sellaisin tavoin, joita ei meillä välttämättä mielletä rehellisiksi. Me ollaan kuitenkin toimittu rehellisesti siellä, mikä on tuonut meille suurta arvostusta. Tulevaisuuden globaaleilla markkinoilla pitkien hankinta- ja logistiikkaketjujen tuntemus ja hallinta korostuu. NC Sourcing auttaa asiakkaitaan pysymään kehityksen kärjessä. Tulevaisuudessa meidän asiakkaat jatkaa kasvuaan, osin sen takia, että he ovat itse toimineet globaalisti, mutta osittain myös sen takia, että strategisena partnerina
me ollaan pystytty tukemaan tätä kasvua ja kiihdyttämään sitä myöskin.